Tota varanojalta. Niin. Ollaan valmiina. Tunnin verran viettiin taukoa ja kuvasin kopterilla ja nyt joudun ottaa yhtäkkiä se maahan, kun kauhea tuulenpuiska tuli tossa. Tässä lähtee, niin tossa on toi hirveä, tää kiertää. Kiertää jostakin täältä. Pääsikö siitä ylittää? Ai jää. Menee vaan. No. Jos sit, no tässä menee polku. Tässä se menee. Ihan selvä polku. Joo, ihan se menee. Porttikoskelle varmaan menee tästä tämä polku. Ei tarvitsisi rämpiä tuolta umpimetsästä. Meneekö sieltäkin polku? Tästäkin menee polku. Tästäkin menee polku. Se varmaan oikeastaan tuolta tunturi halki. Joka tapauksessa suunta on oikea. Tässä on kompassisuunta tänne. Kiertää varmaan tätä laitaa. Oho, olipas komea paas. Täältäpä. Se on vähän semmoista sateenuhkaa. On kyllä ilmassa, että saattaapi sataa. Kahdeksan kilometriä oli sudenpisältä tänne matkaa. Yhtään osaa sanoa paljon tämä osuus sitten on Porttikoskelle. Suoraan tuosta Linnuntietä nyt ei ole, olisiko sitä 3 kilometriä, 2,5. Täytyy näin kiertää. Kiertää kartaa. Niihin tulee Porttikosken silta. Eli mikä menee Suomeen, niin sitten on täällä alajuoksulla päin. Käsitään tämmöistä polkua ollenkaan. Sitten on vasta se autiotupa on siinä ylävirtaan päin. Se on kuin markkaa. No kyllä, me löydettiin kaksikin polkua. Tiedä minne ne menee. No vähän niinku vitsi. Koitas on. Koitas on karttaan merkitty näitä. Tuolla kävin 300 metriä kopterilla. Mä reilu 300 metriä, 300 metriä kävin tuolla. Tällä ei pituutta. Joku 80 ajaa 100 metriä. No ei, tuolla meni 152, ehkä 200 metriä toiseen suuntaan. Mm. Ei se oikein korkealta näyttänyt niin hienolta, kun matalemmalta näytti hienommalta tuo joki tosta. Ei se kun mehtää ympärillä tuossa. Kamera nostaa vähän ylemmäksi, se mehtää ympärillä vaan silmin kantamattomia tuntureita. Joo, mennään sinne tää. Ei me.
Ei se ollutkaan, tästä jouduta mennä yli enää. Tulee vielä toinenkin tässä, tommonen puronen. Pikkupuro. Meitäs tänne hirveä matka tuonne Suomenjoen varten, mutta sitten joudutaan menemään ylävirtaa aika pitkästi. Ei mennä suoraan tästä. No, hieno reitti. Hieno reitti, hyvä. Hieno reitti on tämä. Vaikka vähän pitempi. Vaikka vähän pitempi kuin tosta. On jotain mukavaa, kun pääsee, saa teltan pystyyn. Se lepäilemään. Tehdään tänään jauhelia. Joku ikiaikainen nimi. Niin, ruokana tänään makaronia ja jauhelijakastike. Erittäin vahva jauhelijakastike. Se on paljon jauhelia. Ketsuppia ei ole. Mä otin kotona semmoisen pienen rasiaa, pursetin täyteen sen, punnitsin sen, niin 194 grammaa. No joo. Mutta ei. Rinkkaa pakkaamaan ensin ensimmäisenä sinne jääkaappiin. En viittinyt ruveta sitten pienempää ottaa. Tai vähemmän ottamaan siihen pikkiin. Oli nyt tätä tavaraa ja ruokatarviketta niin paljon, että ei. Täällä sitä vaan mennään erämaassa. Kävelin lontsita. Tämäkin on joku. Tämä on se kuivunut puropahana. Nyt kartassa näkyy tuossa olevan tämmöinen puro, mutta tää on ihan kuiva. Ei varmaan kuin kevät tulvina tässä vettä. Joo. On siinä vähän virkkoa. Noin, madottee. Eihän madottee reikiä tosiaan. Tai palokärki, kumpi? Palokärki. Varmaan palokärki. Palokärjen aikaansäännöksiä. Tämä onkin hieno reitti tästä. Sulta varrella ja vartta pitkään. Eikä tuolta yltäpäältä. Jos olisi mennyt tuolta ylältä, niin se olisi mitään nähtävä. Vaikka tämä nyt on pitempi. Mehän tykätään kuntoilla varsinkin ykkösvaelta ja oikein nauttii tämmöistä lisäkilometreistä. Niin, mutta siis se on lisäkilometrit täytyy. Ei, kun mä kyllä menen, jos ne on hyvät, niin kuin tässä hieno. Ei haittaa yhtään, vaikka ylimääräistä. Tämä on ihan hieno maa. On, tää on mahtava. Tuo vaikka niin. Niin, viimeisen päälle hieno. Rehevä ympäristö. No ei sinne ihan hirveä korkea. No ei, mutta on korkea. No joo. Mutta tietysti kun valmis polku on, niin ei tarvitse navigoida sitten tuolla. Navigoida. Koko ajan kepsi kourassa, että mistä kohdalta mennään sitten.
ei harhaa. Kepsin pistää taskuun, että kohta jäämisen sattuu taas. Mennä ylimäärin. Niin. Ajattelin, kun olisi semmoinen, mitä meillä sillä näkyvällä se näin on. Niin joo. Kaikin tätä. Tosi hauskaa. Tää on aika lämmintä. Täältä 16. 5-16 tästä. Ainakin 16. On niin kapea kohta, leveä rinkka. Ei pääse. Vaikeuksia joo. Haasteita. Saa nostella jalkaa.
Suomujoki on siinä. Oli tänne vaan matkaa tuolta Sotavarnojalta. Nyt sitten vaan tonne ylävirtaan päin. Todennäköisesti pitää vielä tarkistaa kitsillä, mihin kohtaan tämä on tämä polku. Meitä vien. Todennäköisesti se pitää ylävirtaan tallata jonkun matkaa. Enpä vähän hakemassa vettä, juomavettä. Miltä se tämä maistuu? Vedettiin siinä vähän taukoa ja juotui viimeiset vedet, vaikka tuossa Suomi, joka virtaa oikealla puolella, niin ei sitä päässyt oikein hakemaan vettä, kun oli tuommoista lutakkoa. Tästä on noin reilu 2 kilometriä Porttikosken kämpälle. Hyttysiä on ihan kiitettävä määrä. Pieniä ja äkäisiä. Kyllä ne myrkkyä aika hyvin tottelua. Pörrää tuossa ympärillä vai? Muutama saattaa iskeä
Trompi pyöräyttänyt. Siinä mennyt kuule. Trompi, eikä ole nyt kovin kauan kun on vihreät. Mistä me mennään? Tästä vaan putki meni. Pääsin on ryskit käännyt tässä kunnan kautta. Siinä se. Porttikosken silta on siinä.
Huomenna mennään. Eikö tästä pääse tosta? Eiköhän tästä nyt pääse tästä. Porttikoski autioita paljon siinä. Onko tuolla? Ehkä. Hyvä paikka. No niin, 15,4 kilometriä. 17.07 on kello. Olemme leiripaikalla. Teltta laitetaan tuohon noin. Ykkösvaatia leputtaa siinä vähän. Nuotiopaikka, vessa ja puuliiteri. Pyskään katsomaan täällä.
kuvia tuolla. Lähdenkin tuonne Porttikosken sillalle kuvaamaan. Katsotaan, jos olisi tuurin tynkää, ettei pahemmin satelisi. Lämmintä riittää.